Miau. Ai siis pelissä vai niinku täällä? Kuuluu semmonen. Tuli joku kissa sun ikkunan ulkona täältä. Joku oikee kissa. Oho. Omen seelle. Saaks mä hiiliä? Mä juoksin sun kassiin. Kiitos. You fought well. Oho. Oh fuck! Se meni vähän huonosti. My bad. Mitä sun mikä sun niinku plääni tuossa? Mun piti laittaa se seinä tohon noin. Lokkaa toisin. Mä tunnasin itseni. Mä en kuullut yhtään askeleita. Liian kova. Nice. One enemy remaining. Let's go! Kai ammuit kaikki kasseja. Voiko sä ottaa sen paremmin aseen? Mian, holy shit! You guys see that? That can move! En mä tiedä joku tämmösen vantsukan. Haluuks joku vantsukan? No voi mä ottaa vantsukan. Tossa vantsukka. Mä en pidä. Miks sä ite käytä sitä? Mä en saa ampua sillä. No, haluatko tän? Haluatko sä tän mun aseen? Joo, heitä vaan. Let's keep it rolling! Wow! Mun aseen. Muna? Se. Mun aseen. Mä... Paska. Watch your eyes! Sorry, bro. Oh, shit. Spike down, C. Kansa kattoo backside. Ne on pushaa garagesta vissiin. Ei näy kettää, siellä on juttu. Garage on kiinni. Okei. Okay. Minne vittu se neon lähti? Löytyy. Ei vittu. Ei jumala. Oi. Ei mut ruusu tekee taas tän. Ei ruusu, ei voit nostaa vähän sitä sun tähtäinen. Ase. Oh no! Ne ampui minua juokaa. Jee. Burn bright, Phoenix. Ai. Bright. Mistä sä meet, Kerttu? Sä oot nyt läsenä mut joka roundi, niin mistä sä meet? Mä en halua mennä sieltä, mistä sä meet. Oi saatana. Meet läsää kekoa vaikka. Mä oon läsää itteni. Okay, mennä sinne. Let's start this party! Mä oon läsää sit. Läsään tästä sit. Mä et läsään uusiks. Minua purtiin. Mitä näe mitään. Come on, let's go! Bombari out. Take this! Vittuuks tää lokke tää? Ai johan oh, siinä, kun sitte oli. Aha. Ok! Okei. Se kulma oli jäänyt tarkistamatta. Joo. Se oli ainut kohta, mihin mä en ehtinyt. Täältä meet basis päin vissiin tulee joku. No mitä? Miks se ampuloi nopsaa? Last player standing. Voihan vittu. Pikakahvi. Vittu pikakahvi. One enemy remaining. Mitä suutu sille? Nice! Siitäpä sain. Ostatko minulle? Ai, meillä ei ollutkaan. Mä voin ottaa. Minä en osta mitään. Minä voin ultimatisoida. Minä... Mä itken vaan. Älä itke, lapsi. Mä vaan itken. We go! Gotta go! Here we go!
mä uskallakaan tonne muuten mennä. Mitä vittua? Oliko se vieläkin siellä? Mä olen... Joo. Oh my god! Player standing. Midis 2. Yksi ikkunassa. 7 HP. Jeesus. Voi voi. Paint check. Charges check. Break. No very sight. Mistä vittu tartti mä astiin? Missä Keijo? Ei oo näkyni. On sinne. Se on täällä midis jossain, vissiin ikkunalla. Reijäs äsken. Jahas. Laitaa spawnia. Oi oi oi. Remember, stay out of the fire. Stay out of fire. Super high level. Mitä se sit sanoo? Super high level mitä? Jotakin semmosta. Wow! Ne on tykkää pussaa sit suoraan B:stä. Niin, jos me menette hitaasti, niin muista kai hukkia mun kattaa. Taakke. Joo. Oi! I'm pissed! Oh, she's pissed. Se tulikin C:stä. Miten granaatti jorussa? Watch out! Out of charges! Watch your eyes! Someone's in! Kiitos! Careful now! Oi oi oi! Oh. Oi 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 oi. Enemy last player standing. Cheat. Oh. 30 seconds left. Oh, men shortus. Äkkiä. Oi, oh god! Näkin vaan semmonen pieni sininen vittu viiva. Smurfi. Kakka vaan siellä. Hello there! Se oli just sellanen. Hello there! Kurkkaus. Go! Kato, täällä on tämmönen pitsläkkä siinä. Kaks ultii. Pam, pam, pam. Karakas fade. Enemy spotted A. Concussing. Careful now.
Saatan. Me ollaan täällä vähän jumissa. Me ollaan vähän jumissa. Mä oon jossain täällä lähellä. Johonkin tänne. Ah, okei, okay, se katto vaan missä me ollaan. Joo. Okei, okay, mennään B:lle. Vittu! Oi, oli sun vika. Et mä menin tappaa sen faden. Ei vittu, voi, se on näkymätön, se on näkymätön. Ah, kaksiin. Sieltä tuli kaksi. Sillä piikki. Neonilla se toppe, niin se ei varmaan enää pussaile. No matter what. Okei, okei. En mä usko, että nyt muutenkaan varmaan hirveesti pussaile. Meidän tää eteneminen, me ei oikein päästä hirveesti eteenpäin täältä. Joo, me jää siihen. Mut silti ihan aika tasainen tää. Niin jo. Juu. Tää on nyt se 50-50. Jep. Koitetaanko me vielä tonne vai koitetaanko me tonne selviä? Luultis. Siellä on oppi varmaan. Jossain on oppi. Mennään B:lle. Ikkuna on varmaan viimeinen kohta, mistä menisi varmaan B:lle. Pade, pade karakes edelleen. Oi vittu, se on se savus. Helvetti. Auttaan tässä enää. Okay. Onhan meillä ei taas sorissa. Onhan me tässä ihan sun takana, mitä vittua? Se olet tossa. Mitä saatana? Selinkin syks. Rissilla on varmaan paras sen tässä. Ai, hirveä meteli. Oh. Aikamoinen. Peto. Kissa peto. Kissa make. Ja mä olen aivan paska. Ei se haittaa. Fight's not over, you know. Ai. Okei. Okay. If we are penniless, then we are penniless. Haluuks joku tää? Mä. Ota ahaa siitä. Apa tuosta. Here we go! Oho. Oho. Sinne meni mun ultsi. So what I missed? Onnaks sä droppaksit sen aseen? Droppaksit sen aseen? Mä droppasin sen, se meni vissiin sakelle. Ah, mikä? Kine? Ei mitään. Mennään. Vasemman oikealle. Grenade! Oh god. Sitä päähän. Se kurkkasi just sen sekunnin. Se kokis. Sitä näin tietää. Ai. Joku aisti. Joku kolmas aisti. Onks sulla last kaks aisti? In the on. Haha, se ulttas. Sen olo. Vapaan näkö ja kuulo. Kaksi vain. Joo. Aika hyvä. Sit ei tarvii haistaa, eikä maistaa, eikä tuntea. Sekin vielä. Bring it up! Bring it up! There we go! Watch your eyes! Come on, let's go! Aha! Voi joku! Siellä oli gigari. Mennäänkö pois? Joo, mä laitan tähän täältä. Suoraan meitä naamaa. Joo. Joo. Sitten muualle. Mennä pois. Ai, pääseks? Pääsin. Here we go! Reload! Get it! Hey!
Tuo se laittoi just puukoon, mun meni ulti. One enemy remaining. Aha. Se kakka. Ottapa sen opi. Healing. Switching sides. No, just one side. Stay safe. Ei sillä tehnykään mitään. Moi joku. Moi harvi. Voi joku. Moi moi moi. I7. Oh, olis tunnat tonne Severin, jos joku haluaa mennä. Joo, mä laitan sen tähän. Ah, okei. Okay. Laitatko sen silleen pitkittäin? Silleen pzzz. Joo, mä sain sen siihen. Joo, kyllä. Joo, mä saan sen. Kyllä. Tää oli vakuuttava vastaus. Näyttäis A. Musta on A. Aha, missä make? Someone's A. Two versus A yks. Enemy spotted A. Grenade! Two versusta tulee B. Spike down A. Molemmat siellä. One enemy remaining. Mä en sinne ole niinkin siellä, mutta voi olla, että se lähtee juoksemaan toisen suuntaan, jos on pommi. Joo, ei ole enää täällä. Eiku, mitä? What? Miten se mahtui tuohon? Mä vittu katoin ton nurkan. What the fuck? Ah, meillä oli pommi. Meillä oli pommi siellä alla. Mutta tästä tuleeko sen takaa? 30 seconds left. Uskoisin, että ei. Mitä meidän neonille tapahtuu? Ei se mitään, ei se mitään. Tragedia. Koira se netin. Hei! Okei. Okay. No niin, nyt mä joo. Pitäisikö mun mennä midiin B:lle? Mä pistän sen kiinni. Kiinni. Joo. Ne tulee B:lle. Ampuu jos ei enää paskaks. Yks on päällä. I got enemies B. Ne huomasi, että meiltä puuttuu pelaajia, niin samaan tietoon. Spike planted. One down. Last player standing. Osu mihinkään. Kaksi on A-linkis, tai oli. Onneksi kukaan ei spekteitä mua. Mä spektasin. Ole hiljaa. Sanoit kukaan. Ei spekteitä. Mitä saatanaa? Tai 30, 20. 40 on se on vittu neoni. No, ne on pre-made. Tällainen tuplakorkkaus. On aika odotettu. Ah, sun kannattaa ottaa toi orbi. Bridge. Ai mitä? Sun kannattaa ottaa orbi, sulta puuttuu yksi. Orbi. Orbi sukka. Jaa. Jaa. Vai niin. Ja miks mä taas B:lle menen? Mennään tänne alle ja maulttaan ne ja sit pushataan ja sen tulee tänne. Jos ne ei tuu, niin sit me... No joku heitti paskat. Teillä oli reissi. Täällä oli kolla. Aha. Tuu. Joo. Meillä on seinää. Mä saan kaks. Täällä. Yks on tossa. Joo. Valla. Last player standing. Tataa lyöty. No
Toi mä ammuin sen vitun nuttura perkeleen. Suhahti sen korvansa. Ei saatana. Ja se on mua kerran päältä. Pikku headbob sale paskoset. Meidän paire on. Laitaan se olla. Takaisin. Top Tracker on tullut pelastamaan maa meidät. Ne on niitä molemmat Top Trackerit. Jep. Ei, se heitti granaatin just tohon. One enemy remaining. Spike down. C. Aha. Last enemy take it out. Jolla kaks oppii. Joo. Opulaiset missä? Spike C. Once more into battle. Ottakaa siitä. And weapon here. Haluuks joku nyt sit tän? Mikä tuli? Se meni jo. That violin. Toaster. Mä oon vähän köyhännyt. Let me show you how the boss does it. Oikeesti tää mun neon ei vaan halunnut puolustaa, niin sit päätti vaan lähtee vittuun. Sewersista kuuluu vitusti ääni. Jaha. Okei. Okay. Helmasta on helma. Ok, never mind. Spike planted. Last player standing. See ya! Ja arvoa varmaan edes 300. Vähältä. Hei! Ois pitänyt olla ihan vähän, että mä ampuisin. Nyt mä vaan kävin heittämään ne soopin. Lahjoitus. Oho, se oli vahinko. Tästä liekki. Kö taas, joo. Joo. Lintikka jo. Parakeääni. Jep. Okei. Aha. Spike down, C. Hey. Spike planted. One enemy remaining. Ei ole ketään. Ei ole ketään. Kansii vaihtaa. Miks toi yksi lipas näyttää tolta osuusaseen? Näettekö se tää? Näettehän vitu Gardenin tää. Ei, se on toi Gaias, eikö se puuase. Voi mitä söpöjä pikku siirileivoksia, tosi söpöjä. Miks tää sanoo mulle, et mulla on average high pin? Se on vittu 30. Okei, okay, nyt se hyppäsi yli 100. Never mind. Se ei hiljene. Midi hiljene. Alla tuli
toi ei oo granaatti. Tuu bossa rassiin. Päällä. Just kun ne ampuu sitten sakee tosiaan ja se kattelee, että Tairanpäin. Oi vittu. Ei saa ykkösen pää. One enemy remaining. Last player standing. Häntä. Se ampui minua päähän. They think they're so secure. Raitar. Tässä saa kekoa aseen tai kitimmankin aseen jo. Vaikka oppaissa haluat. Ai mitä? Kaks samaa aikaa puhumme en kuullut kumpaakaan. Onks se kiti ostaa aseen? Kunnon paremmin. Vittu kun pitää puhua samaa aikaa, mä en enää. Tee. Tee. Kitis oli kans yks. No, siellä on ainakin kolme. Miten garages tulee läpi? Ei saada. No, siinä oli pokea, en tiedä. Päälle takaa. Aha. Vittu se ne on heitillä tonne. Last player standing. Taas! Vittu neonin korvaa toi iso. Match point. Time to stop back up. Ne. Semmoset hius. Hius älä osta mitään. Voi tosta olla. Can I get a job? Se enää pysty ostamaan, kun se saa bilitein. Keikkejä, ei kun keksejä, ei kun mitä vittuja noin. Mä tiedän jotain leivoksia. Sikasuperi. Midis. Face your fear. Down. Oi. One enemy remaining. Bombi vielä. Spike down. Ne on midis. Se on keskellä midis. Ne on pelissä. Oliko sillä pommi? Pommi on peellä. No en, sit on vähän. Tai oli, joo, on se vieläkin. Mä käyn ressaan jonkun tuolta. No. Jos mä pääsen. Last player ei, standing. Ei, vittu. Et pääs. Mä en taju, miksi se jäi sinne. Like, bro. Se ehkä aika paljon aikaa. Voit olla vaikka vittu mistä nyt. 30 seconds left. Clutch. Wee. Attackers win. Ihme pussee, mitä me tehdään täällä 3v1, 4v1 tilanteessa. Ribuli. Cation.